Kyllä hyvää viinaa. No niinhän tuo on. Siis helvetin hyvää. Mitäs helvettiä? Ketäs työ muukalaiset ootte ja mistä? No terve vaan. Apua! Ei mä mitään pahaa teille tehdä, niin joo. Sellaista. Apua. Mikäs teillä on? Joku hirviö tulossa. Semmonen vaarallinen. Hirviö? Siis Niin. hirviö? Se seurasi meitä koko ajan. Hirviö? Oho. Mitäs me tehdään? En tiedä. Mitä me tehdään? Apua! Se hirviö seurasi meitä. Erkele. Missäkään se saatana on? Katsotaas. Voi vittu. Saatana, minun ruusut meni ton saatana tuulen takia. Siu ruusut. Niin, saatanan tuuli. Tai joku ihme rikko mun ruusut. Helvetti. Voi hitsi. On ihme. Sanos muuta. Nyt siis jotain on tehtävä. Iltaa, pojat. Mikäs vittu teillä on? Ruusut meni paskaksi. Mitä? Niin ruusut meni paskaksi. Niin vanha haulikko. Ja vielä hyvässä kunnossa. Kahtattas, pojat. Oho! Voi helvetti. Tää on kuin Lapissa. Wow. Oi! Perkele, kun on kylmä. Nyt äkkiä sisälle. Vasen, vasen, vasen 2-3. Tosta. Ja tosta. Mitäs helvettiiset kellosäket? Ei, mies äikkynyt kelloa. En. Älä yritä. Minua pelottaa. Ihan saatanasta. Niin minuukin. Hirveä myrsky saapuu. Ja yhtäkkiä maa valkenee. Siis on vähän autoa. Häh? Siis on perkele kumma, kun työ vaan pelaatte korttia. Mie saan kuule itse tässä, saatana. No älä nyt ruppee. Kyllä mie ruppee, saatana. Mäkin haluan pelata korttia. No et saa, painu vittu. Häh? Siis on ihme, että mä en saa pelaa korttia. No mä menen ulos. Mikä? Hä? Sähkökatkos. Sähkökatkos. Se on varmaan se hirviö. Noniin. Viotaan tää haulikko. Katso taas. Ei kyllä näyttäis kettä oleva. Mistä sä oot niin varma? En mietiä, mut kohta voi tulla kuitenkin joku. Oh. Siis on ihme. Mikä vitu hirviö semmonen muka on, joka saatana pelottelee ihmisiä. Mä käyn kattoo ulkoilta. Oisko siellä ketään? On pimmeet. Ei täällä näe mitään. Tuoda noin. Pitikö sun rynni päälle? Apua, auta minua, hala. Mitä vittu?
juttua. Se on tuolla, saatana kalama, tuolla. Perkele, mi ammu se. Ammu se. Vie koukkaan ja työ tuut peräs. Onks siellä kukaan? Hei, minne se katos? On ihme, tässä se ainakin äsken oli. Hei, kattokaa tonne. Perkele. Askelkin lähemmäs miu talloon, niin minä ammun siitä. Mitä se haluut meistä? Suotana. Painu vittuun. Suotana. Minä lasken kohta yhteen. I'll be back.